Maaliskuiset terveiset täältä Juvenaliasta, Espoosta. Kodaiviikko tänä vuonna tällä tavalla. Minulla on ilo ja kunnia saada soittaa Katariinan kanssa unkarilaista musiikkia, josta Katariina kertoo kohta lisää. Nopealla aikataululla, hyvillä suhteilla, hienolla musiikillisella valinnalla. Huilu, viulu, duo hetken kuluttua, mutta kuunnellaan. Mitä on luvassa? Kiitos, Sanna. Me soitetaan tänään oikeastaan varmaan maailman kantaesityksenä Béla Bartókin kaksiäänisestä kuoroteoksesta Ne meni el, älä mene pois. Sen on sovittanut isäni István Záborský nimenomaan meitä varten. Ja tämä on äärettömän väkevä, syvä ja kaunis pieni teos, mutta sitäkin suurempi merkitykseltään. Yksi säkeistä kuuluu seuraavalla tavalla. Bánatos lélekkel, szomorodott szívvel. Egyedül hogy legyek, nálad nélkül éljek. Kuinka eläisin ilman sinua, surullisin sydämin, murheen murtamalla sielulla.